toinen on sekundääritavoitteeksi nimetty ikään kuin fokusalue. Kaikkialta löytyy viisaita johtoryhmiä, jotka pystyy kehittämään samoja periaatteita. Eli tarkoittaa sitä, että mikä on se syy sille johtoryhmälle olla olemassa. Ylipäänsä niin perusmissio. Hyvän tällaisen tähtijoukkueen kohdalla se, että asia otetaan esille, konflikti käsitellään. Sillä on todella liian vähän keskitytään siihen, mitä tapahtuu johtoryhmäkokousten välissä. Että lähtökohtaisesti hyvässä johtoryhmässä on erilaisuutta. On otettava mukaan johtoryhmän arkeen. Katsoppa itseäsi peilistä ja vastaa rehellisesti, miten minä luon ryhmäämme myönteisyyden ilmapiiriä.